Nyt se toimi. Mulla on Jesselle heti kärkiä. Nyt on rekki päällä. Nyt on rekki päällä. Hei, No niin, kysy. Jesse. Erittäin kiva nähdä äijää pitkästä aikaa ja kärkeen tämmönen kysymys, että missä päin sä niin tällä hetkellä vaikutat? Täällä Ritz-Carltonissa. Ai että tämä on henkilökohtaisesti vähän pettymys, kun minä olisin halunnut nähdä sen teidän koiran liveen. Niin muuten, se olisi ollut kova. Jep. Mikä sen nimi oli? Jaffa. Jaffa, niin oli. Mistä se on moinen ihan nimi? hauska se nimi, kato, kun ei ne oikein täällä osaa sanoa sitä. Ne on aina silleen, että mikä? Mitä ne sanoo sitten? No en mä tiedä, kun se on J ja A ja nehän sanoo ne ihan eri lailla. Niin. Ei ne oikein sano sitä mitään. Joku vähän... Ei, mutta eikö se ole ihan hauska nimi? On. Jaffa on tosi hyvä. Mistä Jaffa tuli? Tai kuka keksi? No tyttöystävän kanssa me sitä vähän käytiin läpi. Ja... Pitää sitten vielä jossain välissä soittaa ihan vaan, että kuvataan Jaffaa puolitoista minuuttia ja that's it. Saadaan saadaan Jaffakin ohjelma. Kyllä. Nuti käski kysyä, että mitä sinä olet opettanut sille koiralle? Mä oon opettanut hakea ainakin palloa. Eli ei ole ihan täysin ollut paremman puoliskon varassa tämä koulutus. Kyllä mä oon namusetä. Istua osaa ja maahan mennä ja antaa tassua. Ja palloa mä oon nyt sille heitellyt, että saa vähän juosta. Ja käytiin itse asiassa, se kävi ekan kerran uimassakin nyt, se oli aika siistiä. No niin, oispa koira. Kyllä. Tää hommata ehkä. Joo. No on siinä ehkä vähän huonojakin puolia, ei ne kaikki ole. Niin. Mutta hei, mennään vähän jääkiekkoon. Mutta hyvin vähän. Joo, siis siitä kun olet viimeksi meidän ohjelmassa vieraillut, niin on käyty Oulussa ja haettu niin sanotusti vähän vauhtia ja nyt sitten tämmöinen niin sanottu läpilyönti joidenkin mielestä vihdoin. Aika moni unohtaa sen, kuin nuori sä edelleen oot ja näin, mutta elämä siis hymyilee nyt siellä. Ei, kyllähän ollut hyvä fiilis tässä painaa hommia ja päässyt pelaamaan ja tullut luottoa ja saanut olla oma itsensä ja pelata omilla vahvuuksilla, niin kyllä on ollut kiva ja näin. Ja me ollaan joukkueenakin pärjätty ja sehän on aina niin kuin joukkueena iso, että on hyvä fiilis joukkueessa. Ja... Sehän on ollut niin kuin tosi selkeä muutos sussa niin kuin pelaajana, totta kai se on niin kuin normaalia kehitystä, mutta huomasitko itse siinä jossain vaiheessa, että perkele, näinhän mun pitää täällä tehdä, että mä pärjään niin kuin tällä kaudella, kun sä oot kuitenkin ollut niin eri pelaaja kuin silloin, kun sä lähit sieltä. Ja mun mielestä niin eri pelaaja, mitä vielä Oulussakin tuossa, mitä katsoin niitä pelejä, niin totta kai vastustajat on kovempia ja pitääkin olla erilainen pelaaja, mutta tapahtuiko jotain semmoista, että tajusit vai sanoiko valmentaja jotain, että nyt Jesse painat sinne maalille suoraan ja karvaat sitä kiekkoa, vai mistä tämä niinku nyt sun mielestä johtuu, että sä oot lyönyt läpi? Hyvä kysymys. Siis kyllä aika hyvin toitto, että kyllä niinku tässä niinku tajunnut, että niinku kyllä joka joukkueessa niin on niitä omia rooleja, mitä niinku pitää tehdä ja pyrkiä tekemään ja nyt on niinku niin tässä huomannut, että millainen pelaaja sitä niinku on. Että just käyttää sitä vahvaa luistelua ja karvaa ja menee maalille ja käyttää sitä roppaa ja sitä mä oon niinku koko ajan pyrkinyt tässä tekemään ja kyllähän niinku fyysisesti varmasti niin koko ajan pystyy olemaan vahvempia. Nyt justiin niinku tällä kaudella niin päässyt McDavidin kanssa pelaamaan, niin sitten sitä just pyrkinyt käyttämään kaikkia noita ja auttaa sitä ja sitten niinku rooli on tää ja se on suhtautunut siihen hyvin ja niin, näin se menee. Niin ja siis sehän nyt on ollut että se ei ole ihan sama kuka siellä niiden, tai okei, siis monet on sanonut, että niiden kanssa nyt pelaa kuka vaan, mutta se, että sä oot rehellisesti ollut siinä todella tärkeä palanen siinä ketjussa, sä oot nimenomaan just karvannut niitä kiekkoja ja nyt on alkanut menemään syötöistä kiekot peltiinkin ja kaikkea, niin että sä oot tavallaan niin kuin nimenomaan näyttänyt sen, että nimenomaan sinä oot siinä se tärkeä palanen, eikä että siihen nyt laitetaan kuka tahansa muu, niin se on mun mielestä ollut tosi hieno nähdä.
Joo, kyllä. Itsekin just niin kuin pyri olemaan tosi niin kuin hyvä siinä niiden vierellä, että ne pystyy käyttämään mua siinä ja mä pystyn tekemään niitä pikkupelejäkin ja just auttaa koko ajan ja sehän niin kuin ollut kyllä tosi kivaa ja sitten just kun tulee paikka, niin sai itsekin maalin. Sekin on hyvä kanssa. Minkä verran te puhutte esim. Pelin aikana, kun olette vaihossa, niin vaikka just Connorin ja Draisaitlin kanssa, että käyttekö te läpi, niin kuin, että tossa oli toi hyvä, tehdään toi ensi kerralla eri tavalla, tai jutteletteko te paljon siinä vaihossa? Kyllä sitten kun tulee joku semmoinen, että niin kuin missä olisi voinut tehdä jonkun paremmin ja näin, kyllä se siinä sitten niin kuin käydään läpi, mutta muuten aika vähän, että kyllä niin kuin selkäytimestä ja peli vie ja sehän se tässä onkin, että pitää olla koko ajan siinä hereillä, peli vie ja tehdä niitä hyviä valintoja ja olla vahva kamppailussa ja sitten se peli vie sitä hyvää suunta. Kerro nyt niin kuin omiin sanoi, että se on niin aivan saatana hyvää jääkiekkoilla, niin miten hyvää jääkiekkoilla se niin kuin oikeasti, että onko niin kuin ihan ylivoimaisesti paras pelaaja, kenen kautta ikinä niin kuin ollut samassa joukkueessa? No on varmasti, että kyllähän se niin kuin nytkin näkee, että paljon sitä pistepörssiä johtaa, aika paljon johtaa, että kyllähän se niin kuin on niin kuin ihan seuraava tasoa, että kyllä niin kuin toki aina huomaa, että kun lujaa ne pyrkii pelaamaan sitä vastaan ja aina taktiikka aina on melkein, että miten pelataan McDavidin pois, mutta aina se kuitenkin niin pystyy tekemään ne pari pistettä per peliin. Kova on jätkä. Kyllä, ja siinä tietenkin vieressä vielä sitten se toinen melkein yhtä kova, eli Draisaitl, minkälainen tyyppi on Leon Draisaitl näin niin kuin off-ice? Joo, on se humorimies, ja kyllä se tietää oman paikkansa, ja on hyvä pelaaja. Ymmärtääkö jo noi Draisaitlit ja Connorit sun muut Suomeen, kun äijähän noissa maalituuletuksissa aina on vähän, ainakin niin kuin mitä huulilta on lukenut, niin sieltä tulee esim. Tämmönen vittu jes sun muuta. Niin onko tullut kommentti? Ei itse asiassa ei ole tullut. Ei ne paljon pahemmin sitten välitä, mitä siellä huutaa, kunhan jotakin huutaa tai näin, että ei ole tullut. Joo, se oli huikea se yhden pelin lähäri, kun tuli se vittu jes. On siinä, mä oon itekin kattonut sitten, mitä vittu jes. On kyllä. No mut vittu, aito. Joo, ei se tule ihan ei niin. Taattele. Kyllä. Siellähän Koskisen Mikko sulla kaverina, niin vietättekö paljon aikaa sitten niin kuin hallin ulkopuolella? No vähän se. Nyt Koskisella perhe tullut tonne, se oli tuossa jonkun aikaa yksin, niin siinä tuli vähän enemmän, mutta ei tuossa kuitenkaan korona-aika niin ei hirveästi viiti toisella dinnerille mennä tai mitään. Että kyllä tuossa niin kuin nytkin tänään käydään vähän kävelyllä värittelee ja lentokoneessa ollaan vierekkäin, niin kyllähän tuossa tulee paljon Kossun kanssa väriteltyä. Että kyllä on hyvä jätkä ja hauskaa olla Kossun kanssa. Miten roadilla, onko ne on jäänyt sit kokonaan pois, että voiko mennä niinku vastustajajoukkueen suomalaisten kanssa safkaan vai onko teille joku, että ette saa liikkua mihinkään? Joo, kyllä se on nyt sille, että ei saa. Ei me ei oikeastaan nyt saada mennä niinku minnekään sisätiloihin muuta kuin tässä hotellilla ja ulkona kävelee, että kyllä niinku kaikki on ihan minimaalista nuo kontaktit, että ei tule mitään riskiä. Että... Onko sulla siellä sitten joku konsoli mukana roadilla vai miten sä kulutat aikaa? No se just pitemmillä reissulla voisi ollakin, mutta ei mulla nyt, kun tässä pari päivää ollaan reissulla, niin ei mulla konsolia, että ihan tällä iPadin puhelinlinjalla mennään. Että... Onko Netflix? Netflixi on joo, ja kyllä mulla nämä kaikki jo löytyy. Mikä sarja on kesken Jessellä Netflixistä tällä hetkellä? Mä itse asiassa just katsoin, siellä oli semmoinen espanjalainen uusi sarja kuin Viato. Se oli ihan jees, se meni kyllä parissa. Onko se vankila juttu? Ei. Siinä on joku vankila vähän. Se oli aika jännä. Ootko kattonut se Formula-sari Netflixistä? En ole Formulaa kattonut. No meidän joukkueelaiset kattonut. Hei, voin kertoa, että paras sarja ikinä mitä on Netflix. Stranger Thingsin jälkeen toisiksi paras sarja mitä on ikinä Netflix. Se on ihan huikea. Mä olin ihan, siis se on hieno, huikea. Juhonkin pitäisi katsoa. Joo, äijä ei ole yhtään pahasti tuohon formulaan, se on. On. Mä ajan formuloita. Näin on. Ensi kaudella. En aja.
ketä on niin teidän joukkueessa semmoisia, kenen kanssa no nyt niin kuin sanottiin, ei hirveästi päässyt väijyyn, mutta ketä on niin hauskimpia tyyppejä, NS Bestiksiä sun joukkueessa? No tuossa ruokailuissa kun syö, niin se Saissonin kanssa on tullut juteltua ja Niiliohan sen kanssa tulee tuossa vähän värjättyä ja ketään siinä muita. No kyllä joskus näiden just Connoria, Lyonin ja näidenkin kanssa, että ihan tämmöistä, ei mitään ihan älytetä, mutta tuolla ruokailussa ja tuolla kopissa niin vähän värjällä, ei mitään ihmeellistä. Nyt kun mainitsit tuon ruokailun, niin vieläkö susi tippuu kepeillä vai pysyykö jo ihan niinku täysin? Kyllä se paremmin pysyykö silloin vuosia sitten. Tuohan klassikko kysymys. Ei haastattelua ilman, että missä mennään susikeppien kanssa. Joo, se oli legendaarinen, kun välillä se tippuu. Mutta se on fakta. Niin, Kyllä se tippuu itselläkin välillä. Kyllä. Tietenkin tämä on nyt vähän ollut tuommoista, että kun mihinkään ei ole saanut mennä, mutta että onko jotain lempiravintolaa tai tuommoista? No, siellä on semmoinen kuin Kaktus. Oletteko kuulleet? Joo, niin siellä on ihan maukkaat ruoat. Sieltä tulee jo niin tilattua Uber Eatsin kautta niin ruokaa. Se on ihan hyvä. Siellä on aika fresh se ruoka. Me ei ole syöty siellä kertaakaan, mutta on juotu. On juotu. Kuka meidät sinne? Kapaanenhan meidät sanoi, että menette sinne Kaktukseen, niin mehän mentiin. Me mentiin. Joo, se on ihan hyvä mesta. Joo, se oli Torontossa olikin helvetin iso, joku 7 kerroksen. Ei 3 kerroksen. Oli hieno. Mutta hieno nyt oli vielä tämmöinen ihan asiallinen kysymys, kun tuohon ruokailuun mentiin ja kun tässä nyt silloin viimeksi, kun oli Tornion tämä All-Star-ottelu, niin äijä oli jo silloin aivan hiveessä tikissä, niin tuleeko katsottua paljon, niin että mitä tulee pistettyä suuhun? Kyllä pakko myöntää, että kyllä nyt niin tulee koko ajan tässä kyllä katsoa, että mitä pistää suuhun. Että kyllä se, niin pitää olla urheilija ja pelataan niin paljon, niin pitää vähän katsella, mitä suhun laittaa, pysyy energiat ylhäällä ja ei tule ylimääräistä. Että kyllä tässä huippu-urheilijoita pyritään olemaan. No kyllä, mutta hei, otetaan nokkoa. Jessekin hän tykkää nokosta varmaankin. Joo, kyllä tulee. Tämä ei ole tullut nyt täällä juotu, ei ole nokkoa täällä. Mutta kohta on, kun lähetetty. Niin. Joo, me toivotetaan ne klassiset tsempit ja laukaukset ja maalit ja taklaukset ja muut, niin koittakaahan kairata siellä hyvä loppukausi. Joo, kiitos paljon. Kiitos Jesse, jälleen kerran. Jees. Me nähdään kesällä Oulussa Kuustokin ja hyvän tekeväisyysgolfia ja kaikkien merkeissä. Joo, hyvä. Nähdään siellä. Yes. Moro.